Se on morjesta. Sit katellaan taas Far Cry 6. Katsotaas, mä yritin tossa yhden videon tehdä, mutta tuli kyllä niin paljon teknisiä ongelmia, että... Mihin toi nyt tota vertaa oikein? Entäs jos mä laitan tän? Niin mun täytyy tuolla hiton penkillä olla. Mistä se nyt löytyy? Tuolta. Niin mä nyt haaskasin tähän sit panoks. Voi hitto. Tai noit. Mun systeemit. No, okei, okay, ihan sama. Näs kattoo mitä täällä. Eli mikä toi on? Toi tuolla, okei. Okay. So we're good friend. Suerte. Bring it back and we'll talk. Okei, ja mitä me nyt tehdään? Tonne. Hetkonen, missä se on? Fast travelataan tonne nyt sit ensin. Ei oo tosissaan tätäkin nyt ehtinyt juurikaan pelaamaan. On niin tajuton määrä nyt tässä loppuvuodesta pelejä, että jokas tehtiin pelaa silleen niinku vaan hetken aikaa. Okei, eli pitäis ammotrukki pölliä. Billy, I'm at the marina. Now, whatever happens, just don't bounce the sweet baby. What? The truck, don't damage it. Drive like there's a big bouncy baby Philly in the back. Bouncing baby Philly. Got it. You're gonna make baby Philly cry. Just bring that truck back in one piece, okay, hero? I see you, sniper. Better watch my step. Right where Philly said it would be. There's the officer in charge.
Tääkin on niin tyhmä, kun mä oon tän kerran niinku tyhjentänyt jo koko tän alueen. Niin... Se on jotenkin idioottimaista, että nyt... Nyt mä vedän uudestaan nää kaikki. If those animals got out, there would be real chaos. Katsotaas mitä tästä tulee. Saataa sentään vähän. Vähän tuhoutuu, kun tuolla on toi palkki. Ja vitsit nämä musiikit on niinku... Ne on kyllä ne, mitkä kruunaa tän koko homma. Ei tää ehkä niinku monelta muulta asialta mitenkään niinku maaginen peli oo. Ja on kyllä just semmonen, ettei kauhean kauan jaksa pelata ainakaan kerrallaan, kun... Tää on just semmonen, että on niin nähty. Mihin se ajo oikein? Meni yllättävän vaivattomasti. Mä viimeksi menin tonne samalla alueella rannan kautta ja ne spawnaili saman tien ne äijät sinne uusiksi. Toki en tiedä, onko tähän tullut joku päivitys jopa jossain välissä. Mitä täällä tapahtuu, kun puut kaatuu? Että 100% kunnossa. Sieltä ei tullut kukaan perään eikä mitään. Miten sitä nyt näin helppo oli? Sikula, sikula. The hero returns. Yeah, and the hero needs room. Pinga! What is happening here? Philly magic, babe. Yeah, I almost died for packing foam. No. White gold. Hard to get?
burns like a motherfucker. Everything got another purpose, Hiro. Even you. No se oli nyt todella hätäinen tehtävä. En kyllä ihan tämän funktio ymmärrä, että minkä takia tästä ei tulla tää kolmannen persoonan kuvakulma. Mä haluaisin mahdollisuuden pelata koko pelin siitä kuvakulmasta. How many times are we gonna build him out, Papa? When does it end? Camilla, this is family. I say we cut our losses. Well, you don't get a say because this isn't your fucking camp. What's going on? Jose got our people. He's gonna hand them in Verdera Square. Their own fucking fault they got cut. No, it's your fault. How many times have I told you they need to learn what it is to be a guerrilla from us? But you never listen. To get faith, you have to give it. I don't like it. So what? We're just going to leave them behind? Mierda. I know what that's like. Small pack. Us five. We go in, grab our people, kill whoever gets in our way. Jose's going to have military. We will need eyes on them. Well, the church got a bell tower. You can see everything from there. Stay the night in the tower before the execution. Don't want anyone seeing you get up there. Got just a thing for you, Hiro. Fill your rifle with a high-power scope. I'll plant the gun. Miguel, me, and Camila at the square. Philly waits at the radio tower. And no cell phones. Pero hasta el final, Camila. Can't stop thinking about Sundown Operation. The military threw him on an outcast truck. We tried to stop it, but couldn't. That's terrible. And I know this is hard. Katsotaas missä asti se on. Se on tuolla. Okei, no tonne mä pääsen fast travella, kun mä oon siellä käynyt. Ei todellakaan jaksa tuolla seikkailla tuolla maailmassa, siellä ei ole niinku tavallaan mitään Carlos, semmoista nähtävää. Oye, it's Miguel. Miguel? Where's Carlos? He's busy. Can you get to the bell tower? I think so. Good. I left the rifle up there for you. Stay low. Don't let the soldiers see you. Okay. Suerte, my friend. Yeah. Pääsee ainakin tikkaita pitkin. Tikkaita pitkin tota. Snipu tarjolla sitten meille.
Kannattaa tämmönen radiopuhelinkin pitää tossa tolleen. We are in position. Okay, jefe, I'm here. I'll keep the engine running, suerte. Got eyes on us, eh? No shoot until I say. Hello, Yarans! You honor me today with your presence, just as I honor you with mine. These are the fake Yarans, and they have no place here in our paradise! Gone. As punishment for their crimes. What's our move, Carlos? Carlos! Ammun nyt jo. Shit. Au. Tapauksessa niin. Se pelasti sen. Tää meni muuten nyt ihan nappiin. Ihan nappiin, joo. Ali's gonna die here. We need to move. Espada! I got him. You cover me, understand? Osun taas. Mihin hittoon nyt mennään? Camilla. Tää tulee kuolemaan tää jätkä varmaan joka tapauksessa. Ei mä melkein mitään vaan. Camilla. Almost
Niin, mihin mennään? Mitä hittoa sä nyt teet? Ihme touhuu. Miksei tos voi olla sitä pistoolia, mikä mulla on oikeesti tossa kohtaa? Tää on vähän typerän näköistä. Tälle Billy Buster! More off ahead! I see them! Niitä tehtäviä, mitä mä vihan yli kaiken joka pelissä. Stay with me, Ale. Stay with me. Mä vihaan näitä tehtäviä, se on ihan sama mikä peli, näitä on niinku kaikissa tämmöisissä peleissä, mä vihaan sitä aivan yli kaiken. Okei, kuole. What happened back there? Where's Carlos? We lost him. Minkä takia niinku... Mistä se ne ampuu? Seuraavassa tuleekin sit noutaja joku. Okei.
Okei, ne ei nähnykään. Ja mä viitti ampuu. Kyllä olen ne kerran näen, niin ei ne sit muoka tuho. Missä se yksi jätkä nyt on? Siis se ei ollut se loukkaantunut jätkä ollenkaan tuon lavalla enää. Just. Is he breathing? His heart stopped. Hang on, Ali. Mä sanoin, että se kuolee joka tapauksessa. Billy? Yeah, Bennett! Whatever you're thinking, Camilla, don't. How do you know it wasn't your brother? We already know he's a fucking traitor. And what about Philly? He's the one who knows explosives. Espada! You saved your papa, but didn't think once to save me. You left me to die in that fucking camp. Billy, I think we're losing him! You think your papa had it bad? Sieltä tulee sitten oikein kunnon MacGyveri. Stand back, Hiro! I could have given up this whole fucking camp, but I didn't! Fucking Monteros. We're all dead, Camilla. Castillo's already won. He's breathing! Espada! Niin, nyt kun sen sydän petti, se saatiin 1-2 käymään, niin sitten on kaikki ok, ei sit tarvi enää mitään. Balance your stance. A lion finds calm. Behold a kill. Si, papa. Fire me! Ah! Que bien, uncle. Why, now you have heard of our great victory in the West. Carlos Montero is dead. His guerrillas on the run. The tobacco fields secure. Fire! Ay, come mirada, give me that. Bien. Bien. Your cousin seeks praise, Diego. If I knew his plan, I would have told him that the Montero roots run deep in the farmlands. 200 years. Yes, Uncle, I was trying to surprise you. Diego! How many of your uncle's soldiers come from the farmlands? 80%, Papa. Correct. And now, he has made a martyr of the most famous Montero. Let's see how many of his soldiers want to rebuild paradise now. Por favor. You killed my son's last bird. Right. What? Run. Kato, kertalaakista suu. Lintu haulii perseeseen. Hola, Dani.
No just. Tää on muuten ihan hanurista. Minkä takia tää alue, minkä mä oon käytännössä täällä vapauttanut, niin... Just. Just. Mun mielestä mä oon nääkin kolme hakenut jo. Mennään katsomaan ne nyt tähän vielä. Hetkonen, miksi mun toi nyt tuli tonne? Tää muu siellä taisi olla. Clara, joo. We walked right into a trap. Carlos is dead and the brother Alejandro isn't doing much better. Elikkä mennään tonne. We don't just need the Monteros to take down Jose. We need them to take Esperanza and put his uncle Anton in the ground. Sí, Clara. I'll find a way. Mä oon kyllä melkein varma, että nää on hakenut jo kertaalle, että minkä takia ne nyt on taas? Ja minkä takia muuten se kolmannen persona näkymä ei niinku tähän sit? Oho. Hola. I wanna talk to you. Miksi se tällä alueella sit tuu? Miksi se on vaan siellä? Mikäs toi oli? No entäs mikä toi oli? Miten tää on nyt näin paljon tällaisia kaikkia? Vähän kärryttäisin. Tää oot sanat kukkotappelu. Kukkotappelu näitä tuolta mä pääsen. Ei, että mä olisin päässyt tuolta suoraankin. No. Ihan sama. Sieltä olisi päässyt vaijeriliuulla menemään, mutta pääsen mä täältäkin.
Tää vois kyllä olla semmonen ihan fiksu. Aha, täällä on vieläkin ihan vieressä yksi laatikko. Miten näitä nyt on näin paljon keräämättä? Mä tosissaan niitä yksi kerta tuossa keräilin vaikka kuinka paljon. Selvitti. Selvitti sen ite jo. Onko vielä jossain laatikoita? Tuolla olis. Tonne on näköjään jäänyt ja tonne. Katsotaan, päästäisikö nyt nopeasti helikopterilla vielä tuonne, jos ei, niin sit ei, mutta... Oho. En tiedä, tässä on jotenkin nyt niinku ollut vähän silleen, että ei tässä ollut... Mitään tarvetta millekään rahalle, ei millekään ole kaupankäyntijutuille. Tuntuu, että tässä on niinku puolet turhaa tässä pelissä. Tulee kyllä ilmatorjuntaa niskaa vielä, mutta tässä menee täältä
tätä tietä pitkin. That couldn't have been easy to paint. Siellä on jotain maalauksia ainakin. Tuo vähän näyttää joltain vihualueelta, mutta... sentään. Eli tähänkin olisi tullut tuohon alais ja sitten helikopterin kanssa suoraan tänne ylös, niin olisi välttynyt tältä kaikelta kiipeililtä. Right. Siis olisiko mun kuulunut tohon jotenkin? Ei, kyllä se menee täältäkin. Näkee vähän tyhmiä, kun nää on tällaisia, että niinku... Tässä nyt ihan kauheasti... Oho. Ihan kauheasti on niinku eri noita... reittivaihtoehtoja. Ampumalla rikki kans vai? Luulis nyt, että tommonen saisi potkittua sen suunnilleen siitä rikki. Tyhmiä kyllä. Mikä hitto siellä ampuu? Mitä hitto, onko siellä joku ansa? Ansasysteemi vai mikä siellä? Jokuhan siellä ihan selkeästi niin kuin ampu. T-
Mitä? Mitä mä tohon nyt pääsen? Aha. This is the way. Shit, this place feels like basic training all over again. Minne mä olen menossa? Tonne. What? Uskaltaako tohon mennä? Ida, Olua of fire, passion and war. I can relate to that. Shit, there's more of these. Track them all down. Siis ilmestyisikö tänne nyt jotain uutta? Toi ilmeisesti. Pääseekö täällä nyt jostain sit pois? Jätty pääse mistään enää tonne ylös. Ei. No ei tuollakaan kyllä mitään vihuja näy. Se oli ehkä se helikopterin, kun me oltiin niinku jossain ilmatilassa tai jotain. Johtuskohan se siitä sitten. Missä tänne pääsee sisälle? You might look like a guerrilla, but you're an artist. I knew you had a good vibe when you walked up. Aha, se meni sinne, eli aukasiskohan toi sitten. Joo, ei näitä ovia pysty aukoa kyllä. Onkos täällä jotain muuta mielenkiintoista? Eipä oikein. Hei, oje. Okei, toi menee tonne. Sieltä voisi samalla ton ilmatorjunnan joskus tuhota, mutta me päätellään tää video nyt tältä erää tähän. Se on morjestaan.